Ja hyvää puolta päivää, hyvät Haapala TV:n katsojat, ja tervetuloa tänne Ilta-Sanomien studioon Sanomatalon 8. kerrokseen. Eduskuntaryhmien puheenjohtaja, tentit jatkuvat vaalialla. Viimeisenä vuorossa on SDP:n eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Lindman. Tervetuloa. Kiitos ja kunnia päästä tähän grande finaaliin. Niin, grande finaaliin ja ehdokkaana Uudellamaalla. Viime viikolla juuri tuolla paikalla, siis tasan viikko sitten, kokoomuksen kollegasi, ryhmänjohtaja Kai Mykkänen vaati Sanna Marinia nöyrtymään ja lisäsi, että myös SDP:n täytyy nöyrtyä, että nyt on käänteen paikka, tarkoitti talouspolitiikkaa. Antti Lindman, onko SDP tai Marin nöyrtynyt jo kokoomuksen vaatimusta edessä? No, tunnen kyllä hyvin kollegani, on paljon tehnyt Kain kanssa yhteistyötä. Olin hiukan yllättynyt tästä hänen vaatimuksesta ja lausumasta. Ja teki tässä nyt, mielestäni nyt hieman ymmärretään tämä demokratia ja vaalit väärin. Eihän tämä niin mene, että joku puolue tai kokoomus kertoo ennen kuin äänestys on edes alkanut suomalaisille, että keiden pitää nöyrtyä ja missä. Vaan kyllä tämä menee niin, että suomalaiset osaavat ihan itse päättää ja valita. Ja heillä on nyt se valta siellä uurnilla päättää, että kenen linja on se, jonka puolesta he ovat valmiita äänestämään, että haluaako suomalaiset nöyrtyä tämmöisiin hyvinvointiyhteiskunnan miljardileikkaustalkoisiin vai haetaanko vähän tasapainoisempaa mallia ja oikeudenmukaisempaa mallia viedä tämä taloustasapaino. Sitten jos puhutaan vielä tästä käänteestä, niin tarkistin juuri tänne tullessani tämän viime vuoden kansantalouden tilinpäätöksen, niin nyt näyttää siltä, että sitten finanssikriisin jälkeen, 15 vuoteen, niin vain vuonna 2017 kovan nousukauden keskellä julkinen talous on ollut BKT:hen nähden vähimmän alijäämäinen. Okay. Eli en nyt tiedä, että huomioon, että tässä on ollut kovat kriisit, koronat, Venäjän hyökkäyssota, joka on aiheuttanut menoja täällä puolustuksessa ja monessa muussa. Ja siitä huolimatta viime vuoden osalta ollaan tilinpäätöksessä, että tilinpäätös näyttää siltä, että kertaakaan finanssikriisin jälkeen pois lukien 2017. Mennään tähän, velat muuttuu saataviksi osuuteen hiukan myöhemmin. Ja kenen kanssa. Tässä ja vaan kävi näitä faktoja. Joo, faktoja läpi. Mutta nehän ei olleet vasemmistolaisia eikä oikeistolaisia, ne ovat faktoja ja luvut. Mutta nyt aloitetaan joka tapauksessa puheenjohtajanne Sanna Marinin esiintymisillä, ja tämä Hornet on tämä asia tässä vaiheessa. Elikkä suora kysymys tähän, kun nyt jälleen käydään tätä Hornet-keskustelua. Ensimmäinen kysymys, Antti Lindman, sinulle SDP-eduskuntaryhmän puheenjohtajana. Oletko samaa mieltä puheenjohtajanne kanssa, että Horneteja voidaan antaa Ukrainaan? Sanna Marin totesi täällä Ilta-Sanomien vaalitentissä, että mieluummin anna niitä Ukrainan avuksi, jos niille on tarvetta, kuin anna ne romuksi. Hmm. No, onko ryhmän Sanna Marinin Hornet-puheinen takana 100%? Niin, on sitä mieltä, kuten Sanna Marin on todennut, että tämäkin on asia, josta voidaan käydä keskustelua. Että jos nyt katsotaan vielä tosiseikat, että mitä puheenjohtaja pääministeri Marin totesi, niin silloin alkuperäisessä tiedotustilaisuudessa, niin hän totesi, että tämä on teema, josta keskustelua voidaan käydä. Ja heti perään hän totesi, että ilman muuta kaikki se, mitä Suomi tekee, niin pitää sovittaa yhteen tämän meidän oman turvallisuuden ja puolustuksen kanssa. No, ja sitten vielä kolmantena on se, että tämä kaikissa tapauksissa edellyttää kansainvälistä yhteistyötä. Ja näillä rajauksilla, mielestäni nämä on ne rajaukset, joiden osalta kaikkia sitä tukea, mitä Ukraina on annettu, niin on käyty. Ja tässä näin pääministeri Marin on todennut. Mennään mutta mennään nyt vähän eteenpäin, eikä tuhlata hyvää aikaa tähän kiertelyyn ja kaarteluun. Sanna Marin siellä Ukrainan reissullaan. Ensin SDP ja hän myi tätä tarinaa, että hän vastasi vain toimittajan kysymykseen, joka ei muuten puhunut halastua sanaa kysymyksessä Horneteista. Nyt meillä selvisi tuossa Ilta-Sanomien tentissä, että hän oli neuvotellut tästä asiasta presidentti Zelenskin kanssa ennen tätä tiedotustilaisuutta. Tässä tuli tämmöinen niin sanottu valkoinen valhekin. Ja nyt on selvinnyt, että Ukraina pyytää täältä lisää tietoja tästä, ja mikä kolmikanta keskustelu. Nyt tähän on sotkettu Yhdysvallatkin mukaan. Miksi Marin meni omissa nimissä
puhumaan näistä Horneteista ilman, että täällä oli ulko- ja turvallisuuspoliittinen johto millään tavalla käsitellyt asiaa. Saati oli tietoinen, hän toimi omin päin. Tätä kysyn, että onko SDP:n eduskuntaryhmä, niin kun, takaako se tuon Marinin oikeuden toimia näin? Niin. No, oletko hengessä mukana? Ensinnäkin palaan siihen, mitä Marin totesi. Niin. Hän ei Hornettia luvannut. Hän sanoi, että tästäkin voidaan käydä keskustelua. Timo, mä itse ajattelen... Mutta hän vei sen keskusteluagendalle. Niin mä kysyn vaan, että onko tämä oikeaa toimintaa, että hän lähtee sinne ja antaa ymmärtää, ukrainalaisille jäi sellainen käsitys, että täältä Suomesta voisi Horneteita tulla. Niin. Ja se on torpattu joka paikassa. Mennään nyt vähän eteenpäin, niin voiko pääministeri, vaikka se olisi demarikin, niin toimia omissa minä nimissä? Minä uskon siihen, että tänä päivänä eletään 2020-lukua niin ulkopolitiikasta ja turvallisuuspolitiikasta, niin voi käydä avointa kansalaiskeskustelua. Oliko ja tämä mikäli, ja pääministerikin voi tämmöisen keskusteluavauksen tehdä, ja kun tässä Antti on ollut Lindman, vähän sitä henkeä. Ei niin. Tämä ollut mikään kansalaiskeskustelu. Hän neuvotteli sitä asiasta Ukrainan sotaa käyvän maan presidentin kanssa, ilman että oli keskustelu Suomessa kenenkään kanssa. Niin, edelleenkin. Niin onko tämä kansalaiskeskustelu? Edelleenkin. Seko on nyt SDP:n niin, totean, että hän ei siellä luvannut näitä Hornetteja. Hän miksi totesi, hän nosti varmasti, niin kuin hän totesi, että asia on ollut esillä. Ja ajattelin, että Ukrainaa nyt pitää kaikin tavoin pitää kuulla, mitä he tarvitsevat. Ukrainaa pitää tukea. Kaikki he, mitä ottaa esille, niin mielestäni sitä on syytä arvioida. Joo. Niillä rajauksilla, jotka hän siellä tiedustilaisuudessa sanoi. Ja mielestäni ne on juuri ne rajaukset, jotka esimerkiksi valtiojohto on keskuudessaan keskenään käynyt läpi. Joo. Puhutaan toisesta asiasta silloin, jos olisi luvattu. Mutta nyt niin kuin sanottu, katsotaan, mitä hän totesi. Hän sanoi, että tästä asiasta käydään keskustelua Euroopassa. Miksi Ukrainassa syntyi semmoinen käsitys esimerkiksi Ukrainassa mediassa, että luvattu on? Ja tällaiset neuvottelut aloitetaan yleensä niin kuin tällaisia, kun sä edes avaat keskustelun, niin se käydään kyllä täällä Suomessa ensin. Että, ja nyt kun hän vielä toistaa, että hän kyllä antaa ne mieluummin Ukrainaan kuin romuksi. Tässä on niin kuin esimerkiksi ilmavoimien, puolustusvoimien ja melkein kaikilta tahot on todettu, että Sanna Marin ei oikein näytä tietävä edes, mistä hän puhuu. Niin, no edelleen näiden... Onko tästä... vaikea puolustaa? Huvittaa tämä tilanne, että onko vaikea puolustaa edelleen, pääministeriä niin, tässä tilanteessa? Edelleen nyt sanon, että tässä on nyt vähän myrskyä mielestäni vesilasissa, että se miten tätä on tulkittu, tässä on nyt julkisuudessa ja kilpailijat sanovat, että Sanna Marin on luvannut, näin ei ole tapahtunut. Ja vielä siitä, että mitä näille Horneteille sitten, kun uusia tulee, uusia hävittäjiä tulee ja tämä korvaaminen alkaa. Eli Suomen puolustuksen tarpeet kaikissa oloissa turvataan. Mitä niille siinä tilanteessa tapahtuu? Niin kyllä mielestäni me emme tässä elä nyt mitään niin kuin ulkopolitiikassa mitään Kekkosen aikaa. Tästäkin pitää voida mielestäni Suomessa keskustella. Eikö siitä keskusteltiin? Ja juuri nyt. Ja myöskin... On tässä, että hän keskustelui siitä presidentti Zelenskin kanssa. Joonas Könttä on keskustan kansanedustaja Jyväskylästä. Hän on myös puolustusvaliokunnan jäsen. Hän ei ole ainoa, vaan esimerkkinä, niin tuli jo tiedot, että Marinin pitäisi tämä sotku selvittää. Hän oli erittäin pahoilla mielin, että tähän sotkettiin nyt Yhdysvallat mukaan tämän Sanna Marinin tehtävän kanssa, koska nämä koneet tarvitsevat Yhdysvaltain vientiluvan, aseet myös, asejärjestelmät. Niin tuliko tässä nyt semmoinen vähän, että 5 pennin suutari teki 10 pennin vahingon? No, mä nyt luulen, että se, minkä takia tämä keskustelu muun muassa täällä Suomessa on ollut näin kiihkeätä, niin varmasti johtuu siitä, että eletään jännittäviä aikoja myöskin näiden vaalien osalta. Edelleenkin, niin kuin sanottu, niin Ukrainasta nyt selvästi varmasti, en itse tiedä minkälaisia pyyntöjä sieltä on tullut, mutta tämä on keskustelu, joka on käynnissä kaikkialla Euroopassa. Ja Sanna Marinhan aikaisemmin yhden EU-kokouksen yhteydessä, kun häneltä tästä kysyttiin, silloin hän jo sanoi, että ei tätäkään keskustelua voi sulkea pois. Mutta ja ajattelen niin, että mielestäni nyt vähän täytyy suhteuttaa asioita. Jos puhumme siitä, että mitä Horneteille tapahtuu sen jälkeen, kun ne alkavat poistua käyttöön. Niin. Tiedämme, että siellä on totta kai isot investoinnit ja muuta, mutta ajattelen nyt niin, että Ukrainan tilanne on niin vakava, että ei tässä tilanteessa pidä mitään vaihtoehtoa sulkea pois, vaan käydä kaivaa kortit läpi ja katsoa ne rauhassa. Realistisesti Antti Rinnan, vaikka SDP haluaa ja Sanna Marin antaa näitä koneita, siis tulkitsen, että SDP haluaa antaa näitä koneita. Eli tässä ei ole puolueen sisällä mitään ristiriitaa. Oliko muuten tietoinen siitä, että Sanna Marin menee Ukrainaan ylipäätään? Ja tiesikö SDP sisäpiiri, että hän aloittaa keskustelut Hornetien mahdollisesta luovuttamisesta Zelenskin kanssa? No, Sanna Marinilla on täystuki pääministerinä. Ja tietenkään silloin, kun Ukrainaan tehdään vierailuja, niistä
etukäteen huudella, ei edes puolueen piirissä, ja mielestäni se on oikein. Ja tästä täytyy palata aina siihen, että Ukraina on se, joka taistelee. Se on se viesti, jota he ovat sanoneet kaikille maille, varmasti myös Suomelle. Ja sen takia varmasti tämä asia on ollut esillä. Ja se, mitä pääministeri on siihen on todennut, että tästäkin asiasta pitää voida keskustella. Ja ajattelen, että kyllä suomalainen yhteiskunta ja varmaan kansalaisetkin kestää sen, että tämäkin keskustelu käydään huolella läpi. Onko SDP niin kuin yleinenkin linja, että kansalaiskeskustelu esimerkiksi Suomen keskeisen puolustusvaratarvikkeiden luovuttamisesta aloitetaan kahdenkeskisellä keskustelulla kertomatta muille mitään sotaa käyvän maan presidentin kanssa? No ajattelen niin, että silloin kun linjauksia tehdään, ne tehdään totta kai yhdessä. Niin. Se on ihan selvä. Mutta se, että kun valtionvierailulla ollaan, ja siellä esimerkiksi isännät ottaa asioita esiin, niin kyllä niitä viestejä kuullaan. Ja Ukraina pitää tässä kuunnella. Ja mieluummin kuin se, että suoralta kädeltä tyrmätään, niin ilman että luvataan, niin mielestäni Marin on tässä nyt peräänkuuluttanut sitä, että keskustelua voidaan käydä. Ja en pidä sitä pahana. Ja olen kyllä hieman ihmetellyt niitä laineita, joita täällä kotimaassa siitä on käyty. Mitä katsotko eilen, kun tasavallan presidentti Sauli Niinistö oli MTV-haastattelussa? En katsonut. No hän totesi siellä loppukaneettinaan, että minä en ole mukana missään sellaisessa, jossa vaarannetaan Suomen puolustuskykyä. Tämä voi tulkita sillä tavalla, että joku muu ehkä on. Tästä lausunnosta varmasti kaikki olemme samaa mieltä. Ja tämän rajauksen itse asiassa myöskin Sanna Marin totesi jo siellä Ukrainassa, on sen jälkeen todennut useasti. Joo. Tästä ei ole erimielisyyttä, ja itse asiassa sen verran nyt kun sanoit, niin otsikon taisin nähdä tai jonkun jutun lukea siitä, että taisi presidenttikin viitata siihen, että ainahan keskustelua voidaan käydä. Taidepaussi, Antti Lindman, kysyn sillä tavalla, kun tuli mieleen viime kesän kesäkokous, jossa joudut selittelemään eduskuntaryhmän puheenjohtajana pääministeri Sanna Marinin toimia eräällä toisella sektorilla. Miltä tuntuu, kun eduskuntaryhmän puheenjohtajalta aina kyynnetään, että onko Marinilla ryhmän tuki tai muu takana ikään kuin vähän selittelemään hänen tekosiaan? Niin, no ensinnäkin... Sitten puhutaan SDPn puheenjohtajasta. Niin, kyllä, mutta täytyy nähdä, että pääministerin tehtävä, totta kai SDPn puheenjohtajan tehtävä, mutta pääministerin tehtävä on sellainen, niin kuin nyt esimerkiksi tällä kaudella ollaan nähty, että kyllä siellä joka päivä yritetään kritisoida ja joka päivä yritetään kampittaa. Ei ole ollut mitään ongelmia puolustaa, koska jos katsotaan niitä tuloksia, mitä tällä vaalikaudella on niin koronan torjunnassa kuin Suomen viemisessä NATOon yhdessä valtiojohdon ja puolueiden kanssa, Sanna Marin on hoitanut tehtävänsä hyvin. Ja siihen pitäisi aina palata. Ja voi sanoa, että tässä suhteessa niin ei ollut minkäänlaisia vaikeuksia puolustaa. Velkaa on otettu. Mutta mennäänpä juurikin eteenpäin tässä nyt sitten muihin aiheisiin. Pääministeri kisa on käynnissä. Hesarin Gallup mittasi kokoomukselle 20,8%. Se johtaa paalupaikalla. Piirigallupit ovat toki toista. Ne lupaavat perussuomalaisille superjytkyä. Nähdään reilun viikon päästä, kumpi pätee. Mutta Sanna Marin sanoi myös täällä Ilta-Sanomien vaalitentissä tammikuussa, että SDP ei lähde perussuomalaisten kanssa samaan hallitukseen. Varmistettiin vielä tiistaina, että näin on, tämä pätee. Mutta teidän puolueenne varapuheenjohtaja Matias Mäkynen sanoi tänään Kauppalehdessä, että ei niitä ovia ole lopullisesti lukittu. Onko tämä Gallup-tilanne nyt semmoinen, että tähänkään ei voi luottaa, että siis te menette tarvittaessa myöskin perussuomalaisten kanssa hallitukseen? Mikä on eduskuntaryhmän puheenjohtaja, kun puheenjohtaja Sanna Marin on yhtä kantaa, varapuheenjohtaja Matias Mäkynen avaa portteja, mutta mitä sanoo eduskuntaryhmän puheenjohtaja Lindman tähän? Saadaanko vielä kolmas näkökulma tähän? No ensinnäkin Jos katsoo tarkkaan nyt se, mitä Matias Mäkynen totesi, niin en usko, että hän tästä itse asiasta nyt on toista mieltä, ei perusasiasta toista mieltä. Ei puolueet ole mitään koneita, josta aina lausunnot tulee ikään kuin millin tarkasti kaikista koneista. Sanna Marin totesi tämän hyvin, hyvin selkeästi. Tilanne on se, että perussuomalaisten ja SDPn linjat, ennen kaikkea sen vuoksi, että perussuomalaiset sen lisäksi, että ihmisten, kaikkien ihmisten yhdenvertaisuuteen liittyvät kysymykset, siinä meillä on hyvin erilaiset näkemykset, niin tämän vaalikauden aikana he on tässä talouspolitiikassa menneet vielä oikealle jossain tapauksessa kokoomuksesta ohi. Niin kun, ellei nyt väärin muista, niin taisit itse tätä kysyä. Ja kun puolueen johtaja
usein on näissä vaalikeskustelussa vähän moitittu suorien vastauksien puutteesta, niin mielestäni sitäkin pitää arvostaa, että Marin totesi suoraan, että hän ei näe sellaista mahdollisuutta, että näitä eroja olisi neuvottelulla mahdollista kuroa umpeen. Hän sanoi sen rehellisesti, ja mielestäni tätä rehellisyyttä pitää arvostaa. Uskon, että se on myös äänestäjän kuluttajien suojan kannalta oikein. Ja en usko, että varapuheenjohtaja Mäkynenkään tästä asiasta on lopulta eri mieltä. Joo, tässähän kysymys, mä en muistin Sanna Marinin vastausta, se oli rehellinen vastaus, himpun vertaa, mutta pitääkö demareiden pokka tässä, kun rupeaa tulemaan tommosia puheenvuoroja, ja siinä samaisessa Mäkysaastassa nyt rupeaa, kun gallupit on tässä vaiheessa, niin myös portit avautumaan tuonne kokoomukseen suuntaan sinipunaan yhteistyöhön, ja nyt palataan siihen Kai Mykkäseen, että onko SDP tarvittaessa valmis nöyrtymään kokoomuksen kanssa samaan hallitukseen ja hyväksymään kokoomuksen sopeutustoimet 6 miljardia seuraavalla vaalikaudella, sitä seuraavalla 3 miljardia. Että nyt ollaan siinä nöyrtymiskeskustelusta, josta aloitetaan. No niin, mennäänpä siihen. Ensinnäkin kun on katsonut tätä kokoomuksen tätä niin sanottua säästölistaa, niin mä oon kyllä jäänyt pohtimaan, että pystyyköhän kokoomus edes itse pitämään kiinni näistä 6 miljardin leikkauksista. Mm. Eli kun se niin paljon on perustunut kahdelle asialle, ensinnäkin näiltä hyvinvointialueilta, hyvinvointialueiden rahoituksen leikkaamiselle ja sitten näille indeksileikkauksille, joita hienosti jarruksi kutsutaan. Niin nythän tässä on tilanne se, että tämä VM-raportti kyllä aika lailla pudotti pohjan pois. Että siellä VM-raportissakin todettiin, että näiltä hyvinvointialueilta niiltä ei ole mahdollisuutta vähentää rahoitusta nykyisestä edes näillä indeksileikkauksilla ilman, että samaan aikaan tehtäviä tai velvoitteita vähennetään. Ja sitten jos katsotaan näitä sosiaaliturvaan kohdistuvia leikkauksia, niin siitä selvästi kävi ilmi, että ei sieltäkään miljardeja saa ilman, että puututaan jo maksussa oleviin työeläkkeisiin. Ja tähän kyllä sanon selkeästi, että ei käy. Eli palaan siihen. Nyt suomalaiset on se, jolla on valta käsissä. Ei suomalaisille pidä, ei demokratia kuulu niin, että suomalaisille ennen vaaleja, ennen äänestystä kerrotaan, että keiden pitää nöyrtyä kenen edessä, vaan nyt tämä valta on suomalaisilla, ja he ottavat kantaa siihen, että keiden linja talouden sopeuttamiseksi on oikeudenmukaisin, ja sen jälkeen katsotaan, että kenen linja sai eniten tukea. Joo, ja sitä kansalaisten viestiä kyllä sitten vaalien jälkeen pitää kuunnella. Joo. Ja tämä on viesti kaikille puolueille, tietysti erityisesti ne kokoomukselle. Joo, mutta niin, kun katsonut näitä pääministeritenttejä, niin siinä tämä teidän puheenjohtajana on keskeyttänyt, huutanut päälle, ja yleensä kun näitä vaihtoehtoja, että kun on kysytty SDP-vaihtoehtoja, niin hän on syyttänyt pääasiassa heti kokoomusta. Mutta että niin, otan yhden tämmöisen propaganda-asian. Pääministeri, olet tainnut varmaan itsekin viitata siihen, että jos kokoomus pääsee valtaan, niin tämä sote-alan leikkaus tarkoittaa, että pitää antaa potkut suurin piirtein saman tien 20 000 hoitajille. Onko tämä nyt vähän propagandaa? Uskotteko te itsekään, että kukaan tässä maassa, jossa on hoitajapula, kuvittelee edes surkeimmissa unissaan, että tässä pantaisiin 20 000 hoitajaa irtisanottaisiin, vai onko SDP:llä vähän mennyt nyt niin kuin vaalipropaganda yli tässä myöskin? Timo, hyvä, kun otit tämän asian. Juuri näin, joo. Ja sano vielä, että hyvä kysymys. Kyllä. Nimittäin katsotaanpas, mikä tilanne on näillä hyvinvointialueilla, jo siis tällä nykyisellä rahoituksella. Kyllä. Meillä on tilanne. Mutta kysymys, mä kerron. Uskotko siihen, että mikään puolue irtisanoisi 20 000 hoitajaa? Jos nyt Timo et päälle puhu, niin kerran. Mutta vastaatko tähän? Vastaan. Eli Keski-Suomessa hyvinvointialueella käynnistetty muutosneuvottelut. Ja mä nyt haluan korostaa, että muutosneuvottelussa on kyse tästä vanhasta YT-neuvottelusta, niin, jossa on 1000 henkilöä sen piirissä. Tavoitteena vähentää. Pohjois-Pohjanmaalla muutosneuvottelut, joo, eli vanhat YT-neuvottelut, 400 piirissä. Siis ne on aloitettu Lapissa nyt. On kyllä ennen aloitettu. Ennen vaaleja. Kyllä, mut aloitettu. Siis, että tämä ei millään tavalla vaalien jälkeen sen tilanteen. Joo, Lapissa muutosneuvottelut. Voi olla, että näitä nähdään lisää. Eli me ollaan nyt jo tilanteessa, että tämä rahoitus johtuen siitä, että tämän koronan jälkeinen hoito- ja hoivavelka on kasvanut, niin me ollaan nyt jo tilanteessa, meillä on alueet, jotka ovat joutuneet näihin muutos- eli vanhoihin YT-neuvotteluihin. Aivan. No nyt kaikki voi ajatella, että jos tämän päälle sitten vielä laitetaan sinne, sanotaan tuommoiset 10% leikkaukset tai näkymä siitä, niin kyllä pahoin pelkään, no, että tämä, sillä linjalla kyllä edessä on myös irtisanomista. Eli vastaus kysymykseen, ei ole pelottelua, vaan se on sitä raakaa tosiasiaa, missä nämä hyvinvointialueet tällä hetkellä on. Ei sieltä ole, Timo, varaa säästää, tai jos sieltä säästetään, niin silloin on riski, että
että se tulee todella kalliiksi tulevaisuudessa. Joo. Mutta nyt puhut siitä, siinä mielessä siitä, että nämä irtisanomiset on aloitettu, kun SDP pitää alan ministeriötä hallinnassa, niin SDP on hallituksessa pääministeripuolueena, ja tämä revokka on siis aloitettu jo nyt, eikä vaalien jälkeen. Niin ei se mitään pussiin puhumista, vaan tähän nimenomaan kertoo siitä, että ei siellä ole säästettävä. Ei siinä ollut vietävissä semmoisia kahden tai kolmen miljardin rahoitusleikkauksia ilman, että se näkyy jopa kyllä myös irtisanomisina. Niin sä et usko tähän, että tulee semmoinen, että siirretään huonommilta sote-alueilta, tehostetaan niiden toimintaa ja pyritään saamaan keskiarvoa, joka on ollut tämän Orpon resepti. Joo. Mä uskon, kyllä siihen uskon, että näitä parhaita keinoja eri alueilta voidaan ottaa, itse asiassa niitä pitää ottaa käyttöön. Se on tämän koko sote-uudistuksen itse asiassa idea, että saadaan nyt vietyä parempia käytäntöjä, mutta se ajatus, että ikään kuin tämän varjolla tuolla säätytalolla voidaan päättää, että nyt kaikki ryhtyvät toimimaan niin kuin toiset alueet, jotta voimme leikata 2-3 miljardia sieltä sotesta, niin se on täysin epärealistinen ajatus, ja palaan, kun katsoo sitä VM-raporttia, mitä siinä niin selkeästi lukee, niin pelkäänpä, että tätä rahoitusleikkausta ei voi tehdä. Että joko pitää luopua näistä leikkaustavoitteista, tai sitten se tarkoittaa kyllä sitä, että sen jälkeen sote joutuu sellaiseen leikkuu puimuriin, että pelkäänpä, että kalliiksi nyt tulee. Nyt mä mennään jälleen tähän SDP-pelottelulinjalle. Käydäänpä nyt niitä teidän omia vaihtoehtojenne läpi, joka on niin kuin, ollut tämä koko vaali kevään kysymyksen aihe, kun niitä ei ole. On todettu, että jopa Vasemmistoliitolla on realistisempi talousohjelma kuin SDP:llä, eli sitä on sanottu hutuksi. Ja itse palaan mieleen, että niin itsekin olit vielä syksyllä säästömoodissa, annoit Helsingin Sanomille haastattelun 9. lokakuuta, jossa totesit, että kyllä tähän kuuluu niin lisätulojen läpikäynti kuin menopuolen sopeutuksetkin, siis tulevalle vaalikaudelle. Ja meillä on puolueen sisäinen valmistelutyössä käynnissä, sanoit silloin. Ja sitten voidaan kertoa, kun työ valmistuu, ei tullut Antti Lindmanin melopuolen sopeutuksia. Äänestettiinkö sinut SDP:ssä nurin, koska en ole kuullut tämän kevään aikana, että Antti Lindman olisi palannut tähän syksyiseen menoleikkaus Antin puheisiin. No nyt voidaan palata. Se oli tärkeä puheenvuoro. Ja, mutta ei kuulunut perästä sitten tuon enemmän. Ja nyt jos se oli tärkeä puheenvuoro, ja nyt jos katsoo sitä talouslinjaa, joka SDP on tehnyt, joka lähtee siitä, että yritystukia ja menosäästöjä hakemalla pyritään hakemaan noin 1 miljardin euron säästöt. Eli yritystukea ja menoleikkauksia, menosäästöjä tekemällä pyritään hakemaan 1 miljardi, ja sitten valtion tulopohjaa vahvistamalla noin reilu... Valtion tulopohjan vahvistaminen tarkoittaa siis veron korotus. Ei kaikissa tapauksissa tarkoita veroperusteiden korotuksia. Voi olla, että haittaverojen osalta pitää indeksiä sitoa indeksiin, mutta isolta osaltaan siellä on myös kyse siitä, että puututaan sellaisiin tällä hetkellä erilaisiin porsareikin aliverotettuihin kohteisiin, jotka pitäisi laittaa kuntoon. Ja tämä on kokonaisuudessa 2 miljardia. Eli yhteensä kyllä sieltä löytyy juuri, niin kuin siinä puheenvuorossa sanoit, pitää käydä sekä menoja läpi, että tuloja, että sitten kasvu ja työllisyyttä. Ja kaikki ne löytyy tästä meidän ohjelmasta. Joo, Antti Lindman, yhden unohdit nyt tässä, joka on keskeinen. Sieltä tulee liki 2 miljardin säästö, ja sehän on tullut siis SDP-sisältä. Edellinen puheenjohtaja Antti Rinne pantiin SDP:n nimissä asialle, ja hän esitti, että aloitetaan säännölliset terveystarkastukset kaikille kansalaisille, joka johtaa 2 vaalikaudessa 1,9 miljardin säästöihin. Onko näin? Niin, ensinnäkin se on yksi vaikea. Ensinnäkin se on yksi teema, ja no, tästä on kyllä on 2 miljardia. Joo, ja mutta se ei laskettu pelkästään tätä varten, mutta sen voi sanoa, että siinä että väestölle käydään näitä henkilökohtaisia tapaamisia, erilaisia kartuksia läpi, niin siitä on kansainvälistä tutkimusta, että niistä on hyötyä. Mutta sen lisäksi tarvitaan monia muita keinoja, niin kuin siinä ohjelmassa todetaan. Mielestäni tämä oli tärkeä puheenvuoro sen takia, että tulevat alijäämät näyttää niin isolta. Et paitsi, että me tullaan tarvitsemaan työllisyyttä, kasvua, tullaan tarvitsemaan niitä menosäästöjä, tullaan tarvitsemaan sitä tulopohjan vahvistamista, niin senkin jälkeen tämä on niin iso harjoitus, mikä tässä on edessä, että ei tätä kyllä myöskään saada kuntoon ilman, että
tavalla tai toisella pyritään myös tämän ennaltaehkäisyn kautta saamaan kustannuksia tulevaisuudessa kuriin. Tämä on yksi osa sitä ja tärkeää, että tähän kiinnitettiin huomiota, koska tämä on ollut liian vähällä huomiolla, kun on katsottu näitä, esimerkiksi puhuttu näistä sote-alueista. No vaatiiko, jos SDP on hallituksessa, niin vaatiiko SDP hallitusohjelmaa, että kaikille niin kansalaisille anoitetaan terveystarkastukset just ja nyt, koska sillähän on kiire, jos 2 vuoden vaalikauden aikana säästetään se 1,9 miljardia. No tämä on varmasti asia, joka vaatii jatkovalmistelua. Mutta jos noin hyvä idea on, niin miksei sitten panna... Ja sen takia varmasti valmistelu on syytä varmasti käynnistää heti, koska mitä pitemmäksi, mitä enemmän ennaltaehkäisyä lykätään, niin silloin se kyllä tarkoittaa myös sitä, että niitä kustannuksia, jotka sitten tulee siitä, että me ollaan riittävän vaiheessa pystytty puuttumaan, niin myöskin niitä kustannuksia vähentämisiä tulevaisuudessa lykätään. Ei tätä kannata lykätä. No entäs tämä oli 4-päiväinen työviikko, jota varapuheenjohtaja Mäkynen on kovasti markkinoinut? No, SDPn nimissä. No näen niin, että... Miten se ulotetaan esimerkiksi hoitajapulalle tuonne sote-sektorille? Jossa on niin kuin pula jo nyt. No, ellei nyt väärin muista, niin varapuheenjohtaja Mäkynen on todennut, että ei tässä yhtä paitaa pidä kaikille aloille laittaa. Joo, kyllä, alat kyllä. On hyvin erilaisessa tilanteessa, mutta tästä maailmalla tutkimusta paljon on tullut erilaisessa. Tämäkin on asia, joka ei varmasti ole selvää, että ei tässä ja nyt voida ikään kuin kaikille tehdä. Meillä on tällä hetkellä työpula, me tarvitaan ihmiset töihin. Mutta jos me katsotaan sitten pitemmälle vuosikymmenten päähän, niin kyllä tämäkin on asia, jota varmaan tavalla tai toisella kannattaa tutkia tai selvittää tai jopa kokeilla. Eli nyt väärin muista, niin viime vaalikaudella porvarihallitus kokeili kansalaispalkkaa, teki kokeilun kansalaispalkasta, että peräänkuulutan vähän tätä, että mihin on ikään kuin kadonnut ajoitus tästä kokeilukulttuurista. Joo, mennään siihen perustulokokeiluun. Niin teki Sipilän hallitus, Kela sitä seurasi ja Kela teki siitä johtopäätöksen, että suomeksi sanottuna, että paska kokeilu, sillä ei ollut mitään merkitystä. No, tulipahan kokeiltua. Tulipahan juuri kokeiltua näin. Niin, että saadaan näitä kokeiluita ja sillä on myös työllistävä vaikutus, kun kokeilu tehdään. Joo, kokeilu työllistää. Ja jos katsoo niitä tuloksia, mitä siellä on ollut, ne on erittäin mielenkiintoisia esimerkiksi siellä Britanniassa. Ja nostanpa nyt yhden kokoomuksen ehdokkaan Heikki Pursiaisen, joka nosti esiin, että kyllä ilman muuta, että sitä voisi ehkä kehittää sitä kokeilua siitä Britanniasta, että tätä pitäisi päästä tämmöiseen satunnaisotantaan ja verrokkiryhmään. Joo. Että ei nyt näitä pidä sillä tavalla pelätä, mutta tietenkin se, mitä nyt tässä ja nyt ensi vaalikaudella tarvitaan, niin on se, että saadaan ratkaistua tätä työvoimapulaa. Anteeksi, tuli Mäkysestä vielä mieleen, niin saako, jos SDP on hallituksessa, niin saako työnantaja vielä soittaa työntekijälle vapaa-aikana ilman, että hän saa sakkoa hyvää, ettei vankilaan viedä? No tässä on kyse myöskin... Tällainenkin ehdotus tuli. Joo, tässä on kyse asiasta, johon esimerkiksi Euroopan parlamentti on erittäin laajalla enemmistöllä ottanut kantaa. Kyse on ennen kaikkea siitä, että onko työntekijällä ennen kaikkea tämmöistä tietotyötä tekevällä mahdollisuus olla joitakin hetkiä tavoittamattomissa, jotta sitten on mahdollisuus myöskin palautua, koska tämä työ on aika paljon muuttunut ja myöskin kun mennään tähän tietotyöhön, ihmiset tekee aivoilla työtä, niin kyllä se vaatii myös lepohetkiä. Mun mielestä tämäkin on asia, jota pitää pohtia. Siitä Euroopassa kaikkialla keskustelu käydään. Me Antti Lindman, molemmat tykätään politiikasta vähän eri leirillä. Me voidaan jatkaa tätä keskustelua loputtomia aina vaalialla. Kertahan ei ole edes ensimmäinen. Mutta niin, lopetellaan pikkuhiljaa, mutta loppukysymys vielä tästä hallituspohjasta, että tämä näyttää nyt niin, että kun kaikki suurin piirtein inhoaa toisistaan, kaikki on rajoitettu ja ei mennä sen kanssa eikä tuon kanssa, niin Antti Lindman, minkälaiset hokkuspokkus hallitusneuvottelut meillä tarvitaan, että saadaan tähän maahan ylipäätään joku enemmistöhallitus? No, mä oon tätä keskustelua tästä erilaisista hallituspohjista seurannut, ja en ole koskaan nähnyt vaaleja, jossa tätä olisi niin paljon spekuloitu, että voi sanoa, että tätä karhua on kyllä nyljetty ihan siihen viimeiseenkin kynnenpäähän asti. Ja aika lailla ennenaikaisesti. Että kyllä mä laittaisin nyt vähän jarrua näille hallituspohjaspekulaatioille ja keskittyisin nyt enemmän siihen, että kansalaisille kerrottaisiin niistä linjaa, jota puolueet ovat viemässä, ja siihen kansalaiset pääsee ottaa kantaa, koska meillä on ollut Suomessa hyvä perinne siitä, että se, kuka vaalit voittaa, niin sitä kunnioitetaan, että se vaalien voittaja lähtee tunnustelemaan kysymyksissä, kertoo keskeiset linjat, pyytää kynnyskysymykset, ja sen jälkeen myöskin se puolue, mikä voittaa, niin hyvin paljon myöskin on kunnioitettu sitä, että se määrittää sen linjan, jolla lähdetään vaalien jälkeen hallitusta muodostamaan. Ja mä uskon, että suomalaiset puolueet haluaa tästä pitää
kiinni. Ja tämän nurkan taakse ei kannata katsoa ennen kuin vaalit on käyty, joo, ja äänet laskettu. Ja porvarit muuten kyllä katsovat jo vähän nurkan. Niin, ja mä itse ajattelen niin, että ei kannattaisi nyt sitä karhua nylkeä ennen kuin se on kaadettu. Ja annetaan äänet ensin ja katsotaan sitten, mitä siellä nurkan takana odottaa. Usein vaaleissa nähdään yllätyksiä, joita ei voi etukäteen nähdä, ja huomataan, että kaikki se spekulaatio, tai ainakin iso osa niistä, mitä on käyty, niin on ollut turhaa. Joo, meillä on ollut semmoinen perinne vuodesta 1991 Esko Ahosta lähtien, eli suurin puolue. Ja siis nimenomaan sen puheenjohtaja on myöskin kyllä pääministeri, mutta nyt saatetaan nähdä muitakin kommervenkkejä. No kyllä mä pidän tärkeänä, että puolueet sitoutuu siihen, että se puolue, joka vaalit voittaa, niin se nimetään edustajaryhmien ensimmäisessä tapaamisessa hallitustunnustelijaksi, joka sitten ne kysymykset antaa, joka pääsee sitten kokoamaan sitä hallitusta. Mä toivon, että puolueet tästä periaatteesta pitää kiinni. Eli niin SDP lähtee siitä, että jos Sanna Marin ja SDP saa esimerkiksi yhden eduskuntapaikan enemmän kuin joku toinen, niin se on automaattisesti pääministeripuolueen jäsenluut. Pidän tärkeänä sitä, että tästä perinteestä, jossa nimenomaan vaalien voittaja pääsee kokoamaan, ja joka on aina johtanut siihen, että se vaalien voittajohdolla se hallitus, joo, on tehty, niin varmasti siellä niin kuin eri vaiheita on, ja varmasti neuvotteluista tulee tiukkoja, mutta tämä on myös kysymys, joka pitää kansalaisille selvästi kertoa, että nyt näissä vaaleissa äänelläsi on väliä, koska se voi todella olla sitten yhdestä paikastakin. Ja tiedätkö muuten, Timo, kuinka pienellä erolla ratkaistiin viimeinen paikka viimeisessä vaalipiirissä viime vaaleissa? Yksi paikka ratkaistiin Lapissa keskustan ja vihreiden välillä. Siinä oli 7 ääntä. Joo. Ja nyt esimerkiksi vaikkapa täällä Uudellamaalla, niin siitä viimeisestä paikasta niin kokoomus, demarit ja perussuomalaiset käy kova kisa. Kyllä. Pieni äänimäärä voi ratkaista yksi, sen, että yksi. Tuleeko SDP vai tuleeko jompikumpi näistä oikeistopuolueista. Ja sillä on megaluokan vaikutus siihen, mikä Suomen tulevaisuus kyllä, on. Kyllä, seurata menen. Nyt valtaan äänestäjille. Tässä me olemme ryhmäjohtaja Lindmanin kanssa. Tässäkin. Uusimaa ja Vantaa tässäkin, niin kuin, tässäkin samaa mieltä. Yksikin ääni voi ratkaista. Ja kyllä. Ennakkoäänestys on päällä. Ja tämän päättää tämä Antti Lindmanin haastattelu päättää meidän tämän eduskuntaryhmien puheenjohtajien vaalitenttisarjan tässä Haapala TV:ssä. Mutta ISTV ensi viikolla tuo tykönne puheenjohtajien tämmöiset taisteluparit, niin niitä nähdään. Ja eihän tässä ole kuin reilu viikko vaaleihin. Eli onnea ja menestystä Antti Lindman vaalikamppailuun. Ja kiitoksia hyvät katsojat. Kiitos oikein paljon. Ja kuten sanottu, ennakkoäänestys on käynnissä. Käykää äänestämässä joko nyt tai sitten vähän myöhemmin. Mutta tämä sarja on tältä osin ohi. Haapala TV palaa sitten toki muuten asiaan. Kiitos.